niin, nyt ollaan pilkkipaikalla. Saapa nähdä mitä se sanoopi. No niin, siinä olisi nyt makupaloja tarjolla. Ei muuta kuin kimppuun vaan, joo. No niin, siellä. Eikö kelepaa. No niin, nappaappa siitä, noin. Ota. Ei, vielä. Yritä. Ai. No nyt. Pertana. Karkasi. Nyt oli iso haavi. Niin. Pieni sintukka. Katsotaanko on syönyt syvälle. Noin ja siitä se. No kylläpä sitä ollaan varovaisia ja harjat pystyssä. No niin, on siinä kyllä ja tuoksuu hyvälle. Ei muuta kuin nappaa kiinni vaan. Oi, siitä. Nyt. Oi, siitä lähti ja se nousi ylös. Ja uutta silmää. Kylläpä koutiaiset on varuillaan, kun harjat pystyssä tullaan ja hiipimällä noin. Ota. Ei uskalla.
No niin, ja sieltä tulee parivaljakko nyt. Joo. On siinä kyllä makian näköiset eväät. Joo. Tuoksu mitä mainio, mutta ei koltiaiset uskalla nyt napata jo. Ei. Harjat on pystyssä tällä molemmilla ja siitä vaan vierestä ohi. Ei. Nyt ei oteta. Ei taida olla syöntiä enää kaloilla. Pieniä ahvenia tuli taas niin kuin eilenkin. Mitähän niille tekis? Yleensä taitaa olla niin, että tehdään vielä tulet ja nyletään ahvenet ja jauhetaan ne myllyssä sitten. Sitähän saadaan hyviä ahvenpihvejä. Laitetaan muutamia eilisiä ahvenia vielä sekkaan, niin ihan hyvät pihvit tulee kyllä, joo. Tulee selkärangat ja ruodotkin käytettyä hyödyksi. Näin se nyt on tällä kertaa tehdään. Ahvenet on nyt nyletty, joten eipä tässä muuta kuin lähdetään kotia kohti.